Siellä pieni ongelma musiikin kanssa, eli Sherpatik ottaa uudestaan tuon aloituksen. Näin 2 voltti koko kierteelle ja nyt mennään alueen yli. Ja 2 voltti eteenpäin, se oli hieno. Siinä piruetissa jalka ylhäällä, 2 kierrettä. Ja 2,5 kierrettä ja sitten suoraan eteenpäin voltti suorin vartaloin on aika vaikea. Sidoisista voi olla montaa mieltä, mutta tässä ainakin hieman yritystä. On kuunneltu musiikkia ja yritetty hakea tunnelmaa ja vaikutteita. Ja viimeistä volttisarjaa viedään tässä vaiheessa. Yleensä jo väsymys aika lailla painaa. Hienosti 2 voltti taittaa. Näin siis